place, Ari-Pekka Selin. Tässä hommassa otetaan vielä tästä johtoportaasta yksi, ja jos ymmärrätte, jätetään vähän sieltä kirsikkaa kakun päälle. Otetaan valmennustiimistä Mikko Mamba Manner. Te huudatte Suomi! Maailmanmestari! Suomi! Maailmanmestari! Suomi! Maailmanmestari! Suomi! Näyttää, että olen siltä, että tänään huuto-ohjelma perutaan ja selvitetään aamuun asti. Aivan vielä kun meidän jatketaan mukana maailmanmestari-osastoa. Jatketaan numerolla 35! Tänne tulee mies Dallasista, 41, Miro Heiskanen!